Moi! Tervetuloa takaisin Kauneustupen kanavalle. Tän videon aiheena on talven ja kevään suurimmat meikkitrendit. Mä ajattelin, että mä kerron teille muutamia, jotta te pysytte kans ajan tasalla. Ja vähän aikaanne edellä. Sanois mä sen oikein? Okei, eli mulla on täällä kännykässä nämä trendit ja mä kerron teille top 5 talven ja kevään meikkitrendiä, eli aloitetaan. Ykkösenä on oikeesti ylisuuret ripset. Eli näkyy paljon sellaista niin kuin Twigin tapasta, joko ne laitetaan tekoripsillä tai sitten sinne laitetaan aika monta kerrosta sitä, jotta ne näyttää tosi dramaattiselta. Ja tämä trendi näkyy myös siinä, että niitä laitetaan alas. Eli sinne voi laittaa myös tosi vahvasti maskaraa tai laittaa omat tekoripset myöskin sinne alas. Tätä on nähty tosi paljon catwalkilla. Esimerkiksi Isabel Marant, Alexander McQueen, Celine, Landwin, Marc Jacobs, Mulberry ja muistaakseni Victoria Beckham myös. Eli sitä on näkynyt tosi paljon, eli ihan varmasti talvella tullaan näkemään niin kuin tosi dramaattisia räpsyjä. Okei, kakkosena talvelle tulee semmoinen niin sanottu koottityyli. Eli laitetaan dramaattinen silmämeikki, se voi olla ihan mustaa tai jotain muuta todella tummaa väriä. Ja sen kanssa saa olla aika luova. Eli sä voit tehdä näitä silmän keskelle tai alapuolelle ylöspäin meneviä viivoja. Sä voit olla aika... Sä voit olla tosi rohkea siinä, miten sä teet sen. Ja catwalkilla on nähty oikeastaan sitä, että siellä on joko tosi terävänä tai sitten mahdollisesti upeasti häivytetty, eli molemmat käy. Eli vaaleita ihoa ja sitten dramaattista tummaa silmämeikkiä, semmoista koottityylistä. Ja sitten tää on viimeistelty yleensä tää koottityyli sillä, että sulla on todella tumman punaiset huulet. Aika lähellä itse asiassa, mitä mulla on tänään. Eli sinne saa laittaa sitä burgundia, tosi tummaa, melkein ruskeeta, mustakin käy. Kolmantena on graafinen eyelineri, eli tätä on nyt tuo pikkasen aikaa sanottu, että nyt on tulossa niin kuin erilaisia tyylejä. Tää on ihana siitä, että käytetään paljon valkoista, minimalista, mut graafista eyelineria. Ja se näyttää tosi nätiltä. Enemmän kun mennään kevään puolelle, niin sinne tulee paljon eri värejä, mitä voidaan laittaa graafisella eyelinerilla. Eli se on jotenkin aivan sairaan ihana trendi. Ja ootan varsinkin kevääksi tota trendiä, koska mä luulen, että se minimalistipuoli on aika ihana. Ja tosiaan tätä trendiä on nähty Moschinon, Tomen ja Chanelin näytöksissä. Okei, sitten mennään neljänteen trendiin, eli tää on erittäin hehkuva pohja. Eli todella semmoinen niinku glowy, melkein niinku, melkein märältä näyttävä iho. Eli todella niinku semmoinen kuulas, kaunis, hohtava iho. Pohja. Meikkipohja. Ja tätä trendiä on tosiaan nähty esimerkiksi Burberryn näytöksissä, Gianbatti Vallin näytöksissä ja Christopher Kaneillä. Eli tämä menee tosi hyvin siihen minimalistiluukkiin myös. Eli se pohja, hohtava, kuulas ja sitten minimaalinen graafinen lineri, niin ihana yhdistelmäluukki. Okei, sitten mennään vitoseen, eli tää on statement lip, eli tosi semmonen niin kuin huomiota herättävä huulimeikki, eli saa olla todella värikäs. Sulla on muuten se minimalistinen pohja, silmämeikki ja sitten tulee oikein niin kuin silleen värikkäät, muhkeet, saa olla kiiltoa, huulet ja tosi ihania värejä, oransseja, liiloja ja pinkkiä, ihana kirkas semmonen vesimelonin punainen, aivan ihania värejä. Tän trendin yksi suurimmista säännöistä on se, että älä niin kuin
lähde puoliajalla kotiin, eli ihan täysillä mahdollisimman statement huulimeikki. Ja tätä on nähty tosiaan Guccin, Perlan, Balmainin, Valentinon ja H&M:n näytöksissä, eli ihan varmasti tulee näkymään myöskin katukuvassa. Eli tämmönen pieni vinkkivideo noihin meidän talven ja kevään trendeihin. Kannattaa ehdottomasti käydä itsekin katsomassa netissä, laittaa meikkitrendejä 2018, niitä löydätte sieltä kaikkea ihanaa. Eli samalla kun googletat, niin näette sitten vähän esimerkkejä näistä trendeistä, että tulee tosi ihana talvi. Eli ei olekaan niin normaalia mattaluukkia välttämättä sitten joka puolella. Eli hehkuvaa ihoa ja minimalista graafista lineria, oikein niin kuin huomiota herättävä huulimeikki. Joo, kyllä. Mä lopetan tämän lyhkäsen videon tähän. Laita tonne alas, jos sulla on antaa vinkkiä, että sä tiedät, että hei, tällainen meikkitrendi on tulossa tänä talvena. Ensi keväälle, niin laita tonne alas, niin voidaan keskustella sillä yhdessä, että mitä me tehdään, mitä me kaikki tullaan tekemään tässä lähiaikoina. Tämä oli minun puolestani tässä. Oikein kivaa, trendikästä talven jatkoa. Moi moi! Hei! Muista käydä katsomassa tosiaan toi meidän sosiaalinen media. Sekä mun oma sosiaalinen media. Mä olen Meikki Baby. Ja me nähdään seuraavassa Kauneustupen videossa. Seuraavan Kauneustupen tytön kanssa. Moi moi! Mua.